Päivää. Päivää. Teillä oli hetkinen piilolasi. Joo, kyllä. Mikäs se nimi oli? Virtanen Arto. Virtanen Arto. No ne ovat tässä näin. Olkaa hyvä. Ja tuossa vielä nesteitä mukaan. Ne on maksettu. Selvä, joo, niin on. Tää on tässä. Se on siinä. Joo, kiitos. Onnea matkaa. Näkemiin. Näkemiin. Päivää. Ja päivää. Niitä piilolaseja. Teidän nimi oli... Atro Virtanen. Virtanen Atro, niinpä olikin. No, teillä onkin nyt korkea aika hankkia piilolasit, kun teillä on noin paksut nuo linssit. Plus 52 tässä ja oikea on plus 96. Niinpä. Tuossa vielä nesteitä mukaan. Muistakaa käyttää riittävästi nestettä. Joo, kiitos. Kiitos, kiitos. Moro. Terve. Hienoa, että pystyt lainaamaan tätä. Kato, Älä viivy kauan. Ei mulla mene kauan. Mä menen illalla hääpari ja kuskaa, mun serkku menee naimisiin. Ai joo, no mä yritän olla likastamatta sitä. Aina sillä hissuksia ja varovaisia. Joo. Tässä on avain. Onko mulla kasko tässä? Ei tämmöiseen saa kaskoa, tässä on hirviä palovaa. Joo. Hei niin muuten, et ajat sit niinku sillä Jaskan autolla ajat. Ei, kato, mä käyn tossa vaan rautakaupassa. Joo. Mä tässä kattelen, kun saa lähde kuitenkin. No joo, ei se... Se on muuten vähän huono se virtalu. Ei, nyt kun on se tyyppi vika, niin kyllä mä näitten kanssa pärjään. Messää vaan sisälle jo. Ei... Muista sitten, että se on takaveto. Joo, ei tässä mitään. Hei! Tai no, ei mitään, kyllä sä tiedät. Moro. Tarvitsetko sä apua? Kiitti. Moro. Mä löysin tämmöset. Pahan nää sukset. En mä näitä enää tarvitse. Kato, mulla on uudet piilarit. Mites tää auto? Sullahan on se hirviä palovakuutus.